No niin, tässä nyt on jouluun aikaan enää 4 yötä. Tässä Hilma leipoo mummon kanssa pipareita jouluksi. Ja meillä on tarkoitus ne tänään tosiaan leipoo ja paistaa ja koristella ja laittaa. Ja ne on sitten valmiina jouluksi syötäväksi. Ja Hilma varmaan aloittaa ensimmäisenä pipareista Lumivaaran kirkkopiparilla. Hilma varmaan kertoo tuossa, mikä Lumivaara on. No, Lumivaara on silleen niin kuin kylä Karjalassa. Ja se on samalla pieni, mutta iso. Ja sieltä löytyy niin kuin tosi hieno kirkko. Ja se on jossakin paikassa vähän rikki, mutta niin siellä on tosi hieno kirkko. Ja Karjalassa Lumivaarassa on muutenkin tosi hienoja maisemia. Ja siellä on metsää, siellä voi löytää hienoja kasveja ja puita ja hienoja paikkoja, missä voi retkeillä. Ja siellä on niinku mun mielestä rauhallista ja siellä on niinku mukavaa olla. Ja vaan olla luonnossa, käydä vaan ihan rauhassa. Mikäs tuo toinen pipari on, millä sä nyt sinä teet, Muotti? No, täällä on niinku vanha Suomi, että se on niinku tässä on niinku molemmat... Laske pikkusen alaspäin sitten, nyt näkyy. Meillä on menetet niinku kohdat. Tässä niinku menee Karjala, tässä menee Nykyärä ja sitten tässä on niinku tää toinen käsivarsi. Niin sitten niinku mä ajattelin, että Karjalakin pääsee vähän isommassa paikkana mukaan. Kyllä. Mistä sä nämä kaikki tiedot on oppinut? No, vähän niin kuin mä oon käynyt siellä muutaman kerran ja mun suku on sieltä ja mä oon vaan kuunnellut tarinoita. Joo. Kyllä. Kuinka vanha sä oot? 5 vuotta? 10. 10 vuotta? Ensi kesänä 11. Käynyt Karjalassa jo monta kertaa? Joo, 4 kertaa yhteensä. No joo. Kerran Viipurissa. Joo. Selvä. Eli vanha tuttu Karjalan kulkija. Eli niin kuin tuossa Hilma kertoi, että Lumivaara on pitäjä luovutetussa Karjalassa ja Lumivaaraan kuului 10 kylää. Ja muistatko, mistä kylistä sinun juuresi ovat Lumivaarasta? Ei. En muista. Ukon puolelta Kumolasta ja mummon puolelta Tervajärveltä. Ei. Onko se käynyt niissä paikoissa? Joo, ainakin Tervajärvellä. No, siellä mä oon uinut pari kertaa. Tervajärvessä uinut? Niin, vaikka siellä on ilmatoja. On niin kivoja kavereita. Ja sammakoita. Siellä mä sain sammukkakaveri. Ja Hilma varmaan muistaa sen, kun mummon repusta löytyi hyviä keksiä Tervajärven rannalta. Muistatko sä sen? Joo. Miten? Mä oon suurin piirtein 1 tai 2 vuotta, niin oli sitten, muut sitten jutteli ja sitten mä olin sitten tietysti yhdellä viltillä yksin ja mä reppu sitten siinä, niin oli vähän hiljaista, niin sitten kurkattu, että mitä mä oikein tein, niin mulla oli sitten keksipaketti kädessä ja keksiä kädessä kanssa. Niin siitä mun keksit on ollut hyviä. No niin, siinä näemme Hilman leipomia tekemiä Lumivaaran kirkko, pipari ja koko Suomi pipari siinä vieressä. Ja sitten lähtee tästä aikanaasta tonne paistumaan uuniin ja kuulemma ukko toimii paistajana ja tuosta pitää olla varovainen tuossa Lumivaaran kirkon tornissa, että te kirkon torni palaa. Että sinä käy köpölösti. Ei muuta kuin teille hyvää jatkoa täältä Teeriniemen Vaasan lumivaaralaisjuuristen keittiöstä.